Sheivetään. Joo. Katsotaan minkä on. Lähdetään nuppi. Esittelybiisiksi. Sanoin Osmalle, että sen pitää huutaa, että soita parannella. Onko sulla työn alla Osmo itse asiassa antoi mulle ohjeeksi kotona, että minun pitää sanoa, että me skeitataan liian rajusti. Ehdit. Joo. Se on hyvin sanottu sekin. Joo, mulla on se huulta. Oliko se tarkoitus, kun oli sain ilmoituskaupunnosta? Vai missä kohtaa se pitäisi sanoa, mutta se oli se aihe, mistä se halusi. Miten sulla riittää aika kirjoittaa? Kun ehkä sullakin, niin jos on kirjoittavainen ihminen, niin koko ajan kynä kädessä tai jotain mielessä ei pysty elämäänkään ilman tekstiä. Niin, se on ikävä elinehtohan se on vähän. Sitten kun suinkin saadaan tuolta lupa, niin minä aloitan Joo, spiikkaamisen. on hyvä. Ja hippaa meillä on niinku myös kysymyksille, että jos on, niin Joo, totta kai. voi jättää. Totta kai. Kuuluuko tämä? Oho, kuulunpa minä kauniisti. Tervehdys kulttuuriväki Porvoosta ja Porvoon ympäristöstä tänne Porvoon Kipinä 4 Tuon ilmaiset lehden julkaisutilaisuuteen. Minun nimeni on Hippo Taatila, yksi lehden kirjoittajista, ja minä juonan tämän tapahtuman. Ja ennen kuin lähdetään pureutumaan päivän teemoihin ja lehden sisältöön sen tarkemmin, kuuluuko? Hyvin kuuluu. Esitellään paikalla olijat. Porvoon Kipinän päätoimittaja, kirjailija Aki Cederberg. Tervetuloa. Ensimmäisen kerran Porvoon Kipinään kirjoittaa historioitsija, kansanedustaja Teemu Keskisarja. Kiertävä joogatutkija, kirjailija Matti Rautaniemi, joka Aki Cederbergin tavoin asuu Porvoossa. Ja minä tosiaan Hippo Taatila toista kertaa kirjoitan Porvoon Kipinä-lehteen, jonka 4. numero on tässä vastikään ilmestynyt ja jota myydään täällä sitten tämän tapahtuman jälkeen. Tuolla on koju pystyssä. Aloitetaan ihan ensiksi siitä, että tämä Porvoon Kipinän konsepti ei varmaankaan ole kaikille paikallaolijoille tuttu. Aki Cederberg, kerrotko hieman, että Porvoon Kipinä-lehti ensimmäinen numero ilmestyi lokakuussa 2021. Miksi se ilmestyi, mikä se on ja miksi olemme täällä tänään? Joo, mukava olla ensinnäkin täällä tänään. Tämä kaikki sai alkunsa siitä, että me oltiin kustantaja Jon Hellströmin, eli Salankirjat-kustantamon Jon Hellströmin kanssa tuossa vanhan Linnavuoren huipulla. Oltiin aamukahveilla ja katseltiin sinne sitä kuulosta jokimaisemaa ja mietittiin, että ketä kaikkea tässä joella on aikoinaan asustellut ja mennyt tästä läpi. Ja sitten tultiin siihen, että täällähän on itse asiassa vaikuttanut kautta aikana aika paljon erilaisia voimakkaita väkiä. Ihan niin kuin muinaishistoriasta asti, sitten viimeisempään historiaan. Täällä on aina ollut paljon kirjailijoita, taiteilijoita, niin kuin henkistä porukkaa. Gallenkalle asui siinä ihan rannalla. Ja sitten me ruvettiin miettimään, että ketäs täällä asuu niin kuin nykyään. Ja sitten mietittiin, että täällä asuu edelleenkin aika paljon. Tämä vetää niin kuin puoleensa sellaista kauneudesta ja kulttuurista, ehkä erikoisesti välittävää porukkaa ja väkeä. Ja sitten me ruvettiin miettimään, että miksi näin on, että miksi tämä paikka, että mikä siinä on. Ja muinaisethan puhuu, että kaikki paikat ei ole samanlaisia. Roomalaiset puhuu genius lokista, paikan hengestä. Meillä on itämeren suomalaisessa perinteessä puhutaan maanhaltijasta ja että eri paikoilla on erikoinen haltija. Niin me mietittiin, että mikä se on tämä Porvoon haltija tai henki. Ja sitten mietittiin, että mitä jos me tehdään tällainen eksoteerinen ja esoteerinen sanomalehti aiheesta, johon kootaan. Koska me tajuttiin, että mehän tiedetään, ja moni näistä on meidän ystäviä, että mitä jos me kootaan nämä asiat, että katsotaan mitä siitä tulee. Ja siitä tuli tosi lyhyellä sitten, eihän siinä mennyt kuin vajaa puoli vuotta, niin meillä oli ensimmäinen numero ja kaikki lähti siihen aika nopeasti mukaan. Ja tätä me ollaan nyt edelleen tässä niin kuin syvennetty. Mehän on lähdetty sellaisista perustavanlaatuisista arvoista, jotka on tässä itseisarvoja,
paikallisuus, pyhä, luonto, kauneus, mitä niitä muita olikaan, elämä ja energia. Ja mä taidan itse asiassa listata tuossa ihan ensimmäisessä Kipinän numerossa. Ja näitä me ollaan niin kuin syvennetty ja laajennettu. Ja on hienoa nyt, että ollaan saatu myös niin kuin kirjoittajia vähän laajemmalta piiriltä. Koska kun ne juuret on syvät, niin sitten voi kurkottaa pitkälle. Näin lyhykäisyydessä. Sellainen pieni metamorfoosi on tässä myös tapahtunut, että ensimmäiset 3 Porvoon Kipinän numeroa julkaistiin tällaisessa sanomalehti-tabloidin muodossa. Ja nyt ensimmäisen kerran, tämähän on suorastaan aikakauskirjan muoto, ja mitäs tässä on 176 sivua, niin kerrotko vielä lyhykäisyydessään, että mistä syystä näin? No joo, siis mehän lähdettiin tekemään esoteerista sanomalehteä, joka on siis tarkoituksellisesti ihan paradoksi, Kyllä. koska ne on määritelmällisesti täysin vastakohtia toisilleen. Sanomalehti on julkista tietoa kaikille, yleistä tietoa, esoteerinen on sitten vihittyä, salattua tai jonkun pienemmän piirin tietoa, ja me ajatellaan, että jotenkin niin kuin yhdistetään nämä kaksi. Mutta ehkä siinä oli myös sellainen ihan oikea ajatus, että tutkitaan, että se esoteria tässä kontekstissa jotenkin viittaa siihen, että tutkitaan niitä kulttuurin syvävirtoja, syvempiä merkityksiä ja yritetään pohtia, että mitä ne on. Että meillä on tämä tavallaan ulkoinen kulttuuri, julkinen kulttuuri, meillä on nämä kansantaiteilijat, mitä mekin ollaan käsitelty, Wikströmiä, Gallen-Kallelaa, Sibeliusta ja kaikkia. Mutta mitä siellä niin kuin taustalla on, mitä välttämättä kaikki ei tiedä, mitä on ollut heidän innoittajansa. Ja usein nämä innoittajat on ollut sit samoja innoittajia kuin mitä on nykyäänkin vielä innoittaa, vaikka ne ei olekaan niin näkyviä. Mutta totuus on myös se, että eihän kukaan sanomalehteä osta, eikä sitä voi missään myydä. Kirjakaupat on muuttunut karkkikaupoiksi. Se on hyvin esoteerinen, kun kukaan ei voi ostaa sitä. Niinpä, että kirjakaupat on mennyt sellaisiksi kiinalaisen krääsän markkinoiksi ja vaikka ollaan kyllä tarjottu paikallisille, että voisiko sitä nyt. Mutta näin, niin sitten ajateltiin, että okei, että ihan vaan tällaisesta käytännöllisestä syystä, että jos nyt siirrytään tähän aikakausikirjaan ja sitten samalla jostain syystä nämä meidän kirjoittajat kirjoittaa vähän pitempiä juttuja ja mä en haluaisi siinä, niin mä en haluaisi hirveästi rajoittaa niitä välttämättä sellainen, että tästä pitää nyt tehdä jotenkin 3 minuutissa luettava homma. Niin sittenhän tämä kirja mahdollistaa sen, koska meidän sivurajoite siinä sitten höltyi samalla. Sen lisäksi, että me olemme esoteerikoita, eli salatun tiedon välittäjiä, olemme myös sekalainen seurakunta. Minä, Matti ja Aki ollaan tietysti kirjoitettu aikaisempiin Porvoon Kipinän numeroihin, mutta nyt kun me ollaan myös markkinamiehiä, me ruvetaan markkinoimaan ja esittelemään 4. Porvoon Kipinän numeroa tässä, niin mun mielestä olisi kohteliasta, että me aloitetaan Teemu Keskisarjan artikkelilla. Ja Keskisarja on tosiaan ensimmäistä kertaa Porvoon Kipinän kirjoittajakaartissa yhdessä kanttori historiantutkija Kaisa Kauton kanssa. Ja te olette kirjoittaneet artikkelin Charlotta Lönnqvististä, joka oli Aleksis Kiven mesenaatti. Ja voitaisiin Teemu aloittaa sillä, että tästä ihan sun artikkelin ensimmäisissä lauseissa lukee, että kirjoitan Kipinään, koska toivon panosta porvoolaisilta asianharrastajilta, vaikkapa sukututkijoilta, tähän Charlotte Lönnqvistin mysteeriin, niin kertoisitko ihan ensimmäiseksi näin niin kuin yleisölle, että kaikki tietää hänen maineensa mesenaattina, mutta mitä muuta me hänestä tiedämme? Todellakin toivon, että Kipinä ottaa tulta ja sukututkijat, paikallishistorioitsijat tarttuvat aiheeseen. Se on tärkein, mitä Suomen kulttuurihistoriasta melkein löytyy. Charlotte Lönnqvist, kaikkien aikojen köyhin mesenaattimme, suuremmoinen suojelijatar, kansalliskirjallisuuden mahdollistaja. Aleksis Kivi ja Charlotte Lönnqvist, molemmat toivottoman lähdeköyhiä ihmisiä, joilta ei ole päiväkirjoja, Charlottalta edes yksityiskirjeitä. Ilokseni, jännityksekseni huomasin, että Charlottan ja sitä kautta Aleksinkin sivupolut, jalanjäljet johtavat Porvooseen. Ja noiden mukulakivien alle on imeytynyt semmoista 1800-luvun puolivälielämää, joka auttaisi meitä Aleksis Kiven elämän historian hahmotukseen. Charlottasta on otaksuttu, että hän oli juopon sotaveteraanin tytär, ainoastaan sydämeltään sivistynyt, ei osannut suomen kieltä ollenkaan. Olen saanut selville, että Charlotten veli oli täällä
Porvoossa notaarina ja jollakin ihmeellisellä tavalla hakeutunut kirjaviisauden pariin säätyläiseksi ja pikkukaupungin parhaimmistoon. Ja Charlotte-veljen kautta, jos sukututkijat siitä intoutuvat, pääsisimme myös Aleksin ja Charlotten ihmissuhteen jäljelle ja kenties saamme selville sen, että miksi Charlotte ikäneitona niin tykästyi nuoreen litteratööriin Aleksiin ja oliko kenties joku salainen sivistyspohja, joka selittää luomisen ihmettä Siuntiossa Fanjunkkarissa torpassa. Kirjoitat myöskin tässä artikkelissa, että Aleksis Kivi on Suomen historiaan tutkitun ihminen ja toisaalta kirjoitit myös, että hieman kilpailee Mannerheimin kanssa tietenkin siitä, mutta päädyit lopulta Kiveen. Mutta ongelmana on ja pysyy alkuperäislähteiden puute. Huomasin myös tässä artikkelin lähdeluettelossa, tämän piti olla äänettömällä, pistetään kiinni. Suokaa anteeksi. Tässä lähdeluettelossa puhuttiin siitä, siellä oli siis listattu vaikka minkälaisia lähteitä, ja se näyttää siltä, että historian tutkija joutuu välillä nyhjäisemään aika tyhjästäkin. Kuinka todennäköisenä ylipäätään pidät sitä, että tässä vaiheessa vielä löytyy joku sellainen lähde, joka pystyisi avaamaan tätä Charlotte Lönnqvistin mysteeriä entistä syvemmältä? Maailman tutkituin ihminen lienee Jeesus Kristus, mutta hänestä ei ole kuin evankeliumeita, aika löyhiä legendoja. Ja Suomen tutkituin ihminen on Aleksis Kivi. Hänen tuotantoa voimme tutkia ja tulkita loputtomiin, mutta alkuperäislähteitä on vain 70 Kiven kirjoittamaa kirjettä. Ja jokainen ylimääräinen tavu, jokainen ylimääräinen piirto, arvokas lisä Kivi-entusiasteille. Ja sama asia, että jos me löytäisimme jonkun Jeesuksen tuttavan tai sukulaisen, jolta yllättäen on säilynyt vaikka yhden oikeudenkäynnin pöytäkirjat, niin sekin meitä veisi monta askelta lähemmäs 2000 vuoden takaista Jerusalemia. Ja Kiven lähipiirin ilmeisimmät jäljet suomalaisen kirjallisuuden seurassa, kulttuuripersonien kirjavaihto, on tutkittu puhki jo 100 vuotta sitten. Mutta tuo Charlotte Lönnqvistin vaiettu veli on tärkeä siitäkin syystä, että virkamiesarkistot Suomessa ovat loistavasti säilyneet. Yksityiskirja ajat sitten poltettu tai kuskattu kaatopaikalle, mutta viranomaisten oikeudenkäynnit, johon notaari Lönnqvist osallistui, ovat kaikki tallella ja suhteellisen hyvin luetteloituna. Ei muuta kuin Porvoon kaupunginarkistoon, kellareihin tai kansallisarkistoon penkomaan. Löydöt ovat lähestulkoon varmoja. Tosiaan sen jälkeen, kun me olemme kursorisesti esitelleet nämä neljän kirjoittajan artikkelit täällä, niin täällä on mahdollisuus esittää kirjoittajille kysymyksiä. Ja jos täältä tosiaan löytyy henkilöitä, jotka Charlotte Lönnqvistin tarinan tuntee perin pohjin, niin tietenkin Teemu on varmasti enemmän kuin iloinen ottamaan vastaan kaikkea lisää tietoa kyseisestä henkilöstä. Siirrytään seuraavaan kirjoittajaan. Matti Rautaniemi, tämä on jo sinun 3. kirjoituksesi Porvoon kipinässä. Ensimmäinen tekstisi kävit vierailemassa Konstantin Tuonehoven niin sanotussa Kuopassa. Tämä oli matka mielen aliseen ulottuvuuteen, tulen ja hirviöiden täyttämään ikiyön maisemaan. Toisessa numerossa kirjoitit, kuinka joogateksti Bhagavad Gitan dynaaminen filosofia sai sinut hylkäämään pasifismin. Ja kun tämän tekstin luettuaan taiteilija Jarmo Vellonen otti sinun yhteyttä ja sanoi, että mainio teksti, mutta olen kanssasi eri mieltä. Ja siitä on puolestaan syntynyt tämä Porvoon kipinän 4. numeron teksti. Niin kerro ensinnäkin tästä taiteilija Vellosen yhteydenotosta. Joo. Mä en muista ihan tarkalleen, että olinko mä ennen tätä yhteydenottoa jo nähnyt Jarmon töitä internetissä, jonne hän niistä kuvia postailee, mutta viimeistään siinä vaiheessa, kun tämä Porvoon kipinän 2. sotaa käsittelevä numero ilmestyi, ja johon mä kirjoitin tällaisen aika henkilökohtaisen artikkelin siitä, että miten hieman yllättäen Bhagavad Gitan tunnetun joogatekstin lukeminen sai mut hylkäämään pasifismin, joka määritti mun nuoruutta, niin Jarmo laittoi mulle henkilökohtaisesti viestin ja kiitti artikkelista, ja hän sitten sanoi, että haluaisi keskustella kanssani Arni Pekurisesta.
Ja siinä sitten kului aika pitkän aikaa, en muista tarkalleen kuinka kauan, mutta lopulta sitten päädyin häntä haastattelemaan tähän Porvoon kipinän 4. numeroon. Ja pääasia tässä jutussa on Jarmo Vellosen metsätaide, josta voidaan puhua kohta lisää, mutta... Tämäkin liittyy Porvooseen olennaisella tavalla. Kyllä, Jarmo on siis porvoolainen, Porvoon metsissä työskentelevä taiteilija. Ja mutta kävi myös ilmi, että tämä pasifismin teema liittyy olennaisesti myös Jarmon taiteeseen, ja tästä tuli tällainen mielenkiintoinen keskustelu näiden mun aiempien artikkelien kanssa. Jarmo Vellosella on tosiaan ollut 2020 vuodesta käsittääkseni tämä metsätaideprojekti, missä tehdään veistoksia elävien puiden pinnalle talvella lumesta ja jäästä, ja tärkeää on tietenkin valokuvata siitä syystä, että kaikki nämä niin kuin hahmot, niiden on myöskin tarkoitus palata luontoon. Matti, sä oot myös joogatutkija. Voisi kuvitella, että tässä on kaunis synergia näiden asioiden välillä. Joo, nämä kaikki mun 3 artikkelia Porvoon kipinän numeroissa keskustelee omituisella tavalla keskenään. Ihan se ensimmäinen juttu, Katabaasis, jossa mä käsittelen tätä Konstantin Tuonihovin kuoppa-kokonaistaideteosta, niin siinä puhutaan tosi paljon siitä, että miten työskennellään kiven ja tulen kanssa. Ja Tuonihovi hienosti korostaa siinä, miten hän haluaa jättää sellaisen pysyvän jäljen maailmaan, muokkaamalla tätä kesäkotinsa maaperää hyvin radikaalilla tavalla. Mutta tämä Vellosen metsätaide on eräällä lailla tämän vastakohta. Jarmo Vellon on työskennellyt kuvanveistäjänä aiemmin ja käyttänyt nimenomaan kiveä materiaalina, mutta todennut, että hän ei halua tuhota luodessaan. Ja sen takia hän on siirtynyt käyttämään savea ja lunta ja jäätä. Ja käyttämään niitä semmoisilla tavoilla, että ne materiaalit otetaan sieltä paikasta, missä nämä teokset syntyy, ja sitten valmistumisensa jälkeen näiden teosten annetaan palata sinne luonnon kiertokulkuun. Ja tämä kaikki liittyy ehkä joogaan sillä tavalla. Näiden juttujen välissä oli se mun Bhagavad Gita-artikkeli, että se käsittelee ihmiselämää kokonaisuuden näkökulmasta. Kyllä. Eli miten kaikki elävät olennot on osa tätä samaa kokonaisuutta, mutta tavallaan edustaa sellaista yhtä pientä osaa, yhtä pientä jaksoa sellaisessa mittaamattomassa organismissa. Ja hienolla tavalla mä näen, että nämä tavallaan Tuonihovin tällainen jykevä kivityö ja sitten Vellosen tällainen hyvin pehmeä, katoava taide edustaa tämän saman kokonaisuuden eri puolia. Kuten myös Krishna siinä välissä. Ehkä vielä viimeisenä kysymyksenä tässä näin alkuun Matti Rautaniemen artikkelista tietenkin se, että teillä alkoi kauniisti artikkelin kirjoittaminen erimielisyydestä. Ja te lähditte siihen, että sen sijasta, että lähdette argumentoimaan toisianne kuvaan, te lähdette ymmärtämään toisianne. Siinä on kaunis lähtökohta. Tulitteko konsensukseen? Oikeastaan me ei sillä lailla mitenkään väännetty tai puitu meidän pasifismia koskevista mielipiteistä, koska mun lähestymistapa toimittajana ja kirjoittajana on se, että mua kiinnosti se, että mitä Jarmo Vellosella on sanottavaa tästä aiheesta ja mitä se merkitsee hänen taiteessaan. Ja sitten mä myöhemmin peilasin omia näkemyksiäni siihen ja en voi sanoa, että me oltaisiin sillä lailla saavutettu yhteisymmärrystä tai myöskään löydetty hirveätä erimielisyyttä. No niin, olet sillä lailla klassinen toimittaja, että päädit antaa haastateltavan puhua. Kiitos Matti Rautaniemi. Nyt tässä edelleen artikkeleiden esittelyssä päästään pasifismista suoraan tulikehään. Aki Sederberg, päätoimittaja, olet kirjoittanut tämän Ukio Mishimalta. Kun mies täyttää 40, ei hänellä ole enää mahdollisuutta kuolla kauniina.
tästä johdatat kauniisti omaan nyrkkeilyharrastukseesi ja kirjoitit siitä, että olet ikään kuin faustinen sielu, joka alkaa jossain vaiheessa ymmärtää, että et halua kuolla hauraana muumiona jossain kirjoittajan kammiossa, vaan sinä kaipaat kamppailua. Ja olet käyttänyt tässä esimerkkinä paitsi nyrkkeilyä rakastaneita kirjailijoita, kuten Ernest Hemingwayta, mutta myöskin vaikka Aleister Crowleyta, joka oli vuorikiipeilijä, että ihmisellä on joku sisäsyntyinen tarve kamppailuun. Onko näin? On varmasti. Ja kamppailuhan usein luo ihmisestä sen, mikä hänestä voi tulla. Et sen kamppailu on tavallaan se, mikä pitää ylittää. Se on se tulikaste, mikä sitten johtaa siihen, että se ihminen joko onnistuu tai ei onnistu sitten saavuttamaan sen, mitä hän toivoo. Mutta joo, siis mä itse en ole mitenkään luonnoltani tällainen sotaisa tyyppi, päinvastoin. Ja mun mielestä juuri sen takia on niin kuin hyvä tehdä vastoin omaa luontoa. Siis kaikkien ihmisten pitäisi tehdä asioita, mitkä on haastavia ja vaikeita. Jos ne haluaa kasvaa kokonaisiksi ihmisiksi, niin jotenkin tällainen kokonaisuus ehkä saavutetaan sillä, että haastetaan itseään tekemään asioita, mitkä ei ole itselleen luontaisia. Että sieltä löytyy sitten kuitenkin jotain. Ja tavallaan tässä esoteriapiireissä usein on sellaista steriiliä kirjaoppineisuutta ja pölyistä niin kuin retoriikkaa ja viisastelua. Ja mä jotenkin niin kuin halusin kanssa tässä niin kuin tuoda se kontrastin sellaiseen niin kuin liian abstraktiin älyllisyyteen, että jotenkin ne asiat konkretisoituu sitten näissä elämänkamppailuissa aika nopeasti, että mitä sä oikeasti edustat, kuka sä oikeasti olet. Että sehän selviää näiden asioiden kautta usein. Ja meidän jokapäiväiset teot määrittää sen, mitä me ollaan, ja me jokainen kamppaillaan joka päivä meidän omien parjojen kanssa. Ja tämähän on, niin kuin konkretisoituu sitten tällaisen fyysisen kehollisen kamppailun kautta. Ja sitten tosiaan nyrkkeilyllä ja kirjallisuudella on tosi vahvat niin kuin yhteydet, että ne on aina ollut yhteydessä toisinsa. Ja mä havahduin jossain vaiheessa siihen, että tosi moni kirjailija, jota mä arvostin, niin niillä oli joku suhde tähän asiaan. Ja ne oli aika niin kuin monesta eri sektorista nämä ihmiset, että ne ei edusta niin kuin mitään yhtä tiettyä filosofista suuntausta vaikka, vaan siellä oli kaikenlaisia ihmisiä. Ja Suomessakin on ollut vaikka Yrjö Jylhä, tämä tulenkantaja, joka harrasti nyrkkeilyä, koska hän ajatteli, että hänestä tulee parempi runoilija. Saanko siteerata Yrjö Jylhää tässä vaiheessa? Akin tekstistä. Runous ja nyrkkeily ovat pohjaltaan samaa juurta. Molemmissa tärkeintä on rytmi ja oikea ajoitus. Jokaisen runon on oltava kuin täsmälleen ajoitettu ja suunnattu nyrkinisku, jokaisen sanan kuin unohtumaton aurinko. Tästä tulee tietenkin mieleen, että asiat ovat harvoin siltä, mitä ne päältä päin näyttää. Tulee mieleen tietenkin neuvostoliittolainen painijasankari Alexander Karelin, joka puolestaan harrasti haikurunoutta, ymmärtääkseni. Kerro tässä, tämä on hyvin henkilökohtainen tämä Akin teksti tässä Kipinän numerossa. Viittaat ystäväsi Arturiin, edesmenneeseen Arturiin. Hän sanoi, että lempeä mies, järjestyksen valvoja, kärkevä netissä, lempeä livenä niin sanotusti. Ja hän oli tämmöinen, että hän oli heikompien puolella ja puolustamassa, mutta tämä kiteytti tämä hänen nyrkkeilyharrastuksensa, ja hän on sutkin kuulovammauttanut hetkeksi, niin kiteytti yhden muodon, ihmisen luontoa. Tämä on ikään kuin tällainen, tämä sun artikkeli, mulle tuli sellainen kuva siitä, että sä haluat sanoa, että miettikää, että se ihminen ei ole sellainen, minkä se ensivaikutelma on. Niin, siis tässähän on ihan tuossa mä yritin niin kuin ihan perustavanlaatuisiin kysymyksiin lähteä tässä hommassa, että kyllä. Länsimaissa oikeastaan, nyt jos puhutaan kreikkalaisista perinteistä ja muusta, niin koko länsimainen perinne pohjautuu sankarillisuuteen ja siihen tiettyyn elämän asenteeseen, mikä näissä vanhoissa epoksissa oli, mikä oli Akilleksen, mitäs se nyt, mä itse aina unohdan nämä omat lainaukseni, mutta anna minun raivota ennen kuin kuolen ja muuta. Et siinähän on koko tällainen sanaton sankarillisuus
se on ikään kuin siellä ytimessä. Ne runot on tullut vasta niin kuin jälkiajatuksena. Ne on siitä kertomuksia siitä itse asiasta. Ja se asia on mun mielestä sellainen keskeinen ihmisyyden määrittävä tekijä, mikä ehkä länsimailta on nykyään niin kuin unohtunut. Ja mä pohdin siinä, että miksi se on unohtunut ja mitä niin kuin nämä asiat on, mitkä on johtanut siihen, että meillä on vähän kadonnut sellainen taistelutahto. Että muinaiskreikkalaiset puhuu tästä tuumoksesta, tällaisesta oikeutetusta suuttumuksesta, vääryyttä, epäoikeudenmukaisuutta kohtaan. Jo Homeros ja Platon. Joo, kyllä. Ja mä lähden niin kuin tästä, ja se malli tavallaan, mitä mä tässä tuon esille, on tämä soturirunoilijan ihanne, joka on siis sekä länsimaissa että muissa muinaisissa vanhoissa kulttuureissa, samurai-perinteessä, kynän ja miekan harmonia. Eli se ei riitä tavallaan, että on sitä fyysistä voimaa, vaan pitää myös olla kyky niin kuin herkkyyteen ja kalligrafian esimerkiksi ja runouteen ja näin, ollakseen niin kuin kokonainen ihminen. Et näinä aikoina, kun on niin paljon sellaista taipumusta apatiaan ja sellaiseen alistumiseen, niin tämähän niin kuin herättelee niitä peruskysymyksiä siitä, että mitä tässä nyt ihmisenä oikeastaan voidaan tehdä ja mitä jos me ei voida voittaa, niin mitä me sitten luovutetaanko me sitten. Ja tässä on niin kuin nämä peruseetokset tavallaan siinä, että mikä saa ihmisen sitten nousemaan, vaikka ei voisi voittaa, niin mikä sitten. Nämähän on siis pätee sekä yksilön että yhteisön tasolla. Sekä niin kuin ihan pienissä perheyhteisöissä että sivilisaation tasolla, että ollaanko me valmiita niin kuin taistelemaan vai ollaanko me luovuttamassa. Kuten kaikki huomaatte, Porvoon kipinä käsittelee ainoastaan kevyitä aiheita. Siirrytään artikkeliesittelyssä. Tämä nyt tietysti on aina vähän surullista, että haastattelija haastattelee itseään, mutta siis ennen kuin kerron, olen siis kirjoittanut Valentin Tomber-nimisestä virolaisesta herrasmiehestä, mutta ennen kuin kerron hänestä lyhyesti, niin haluaisin testata, kuinka moni täällä, nostakaa kätenne, on kuullut Carl Gustav Jungista. Jotakuinkin kaikki. Kuinka moni on kuullut Madame Helena Blavatskista? Tehän tiedätte, kenestä puhutaan. Kuinka moni on kuullut Valentin Tomberista? Olemme hyvin harvassa. Niin, mä voin sanoa tässä, että tässähän meillä on tavallaan myös tämä kipinän, nämä eri puolet tulee esille. Meillä on niin kuin historiaa, Kyllä. Sitten meillä on filosofiaa ja sitten meillä on nimenomaan esoteriaa. Ja tämähän on niin kuin oikeasti esoteriaa, koska ennen tätä sinun ehdottomaasi Valentin Tomberin kirjoitelmaa, mä en tiennyt hänestä yhtään mitään, en ole koskaan kuullut tästä henkilöstä. Aki unohti, että Porvoon kipinassa on myös runoutta ja erotiikkaa. Valentin Tomberista yksinkertaisesti siis vain sen verran, että on olemassa kuuluisa valokuva vuodelta 1985, jossa on ensimmäinen puolalainen paavi Johannes Paavali II, ja hänellä on työpöydällään paksu kirjapino, jonka alimmaisena lukee Tarot-meditaatiot, Meditations on the Tarot. Ja tämä on tietysti herättänyt spekulaatiota myöhemmin, että mistä ihmeen syystä paavi Johannes Paavali II oli kirja, joka kertoo tarotkorteista. Ja kaiken lisäksi tämän kirjan kirjoittajaksi oli merkitty englanniksi anonymous, eli tuntematon tai anonyymi, nimetön. Mä löysin tämän kirjan pari vuotta sitten. Mä olin Porvoossa viimeiset parikymmentä vuotta asuneen taiteilijan A.V. Yrjänän luona kämpänvahtina. Mä löysin tämän teoksen hänen hyllystään ja Yrjänä oli sanonut, hän tunnetusti lukee paljon, hän oli sanonut, että toi on niin vaikea teos, että mä en siihen edes tartu. Ja näin kävi, että mä aloin lukea tätä teosta ja mä olen itse Loimaan edesmenneen kirkkoherran poika, saanut hyvin kristillisen kasvatuksen, ja tämä kieli oli mulle täysin tuttua. Hän siis käytännössä kirjoitti kristillisessä viitekehyksessä tarotista, ja hänen mielestään katolilainen oppi ja esoterian niissä kutsuttu hermetismiksi kutsuttu virtaus ovat täysin yhteensovitettuja. Ja tämä Tomberi hän oli baltian saksalainen etniseltä taustaltaan, hän asui Pietarissa nuoruutensa. Sitten kuten tiedätte, vähän runsas 100 vuotta sitten Pietarissa rupesi käymään huonosti, hän siirtyi Tallinnaan, ja sielläkin kävi sitten huonosti parikymmentä vuotta myöhemmin, ja hän lähti sitten sieltä Saksaan.
Mutta hänet oli tosiaan vihitty Pietarissa tällaiseen hermeettiseen viisauteen, jota hän alkoi ensiksi yhdistää Rudolf Steinerin antroposofiaan, mutta kun Steinerin perikunta sanoi, että sinä olet humpuukimies, niin hän päätti lähteä perustamaan omaa oppisuuntaansa. Mutta sitten jotain tapahtui, koska Tomberg oli varhaisessa vaiheessa henkilö, jota kiinnosti suuresti se, että mitä muut hänestä puhuu, ja että hän saa itse olla näkyvissä, niin hän ikään kuin vetäytyi taka-alalle myöhemmässä vaiheessa ja alkoi kirjoittaa tätä suurta työtään Meditations on the Tarota, jossa hänen keskeinen argumenttinsa on, että on olemassa Kristuksen nimittämä Pietarin kirkko, ja sitten lisäksi on oltava jokaisen sydämessä asuva Johanneksen kirkko. Ja nämä on yhteensovitettava. Ja miten tämä on yhteensovitettava? Hermes Trismegistoksen hypoteettisen egyptiläisen viisaan jumalhenkilöksi nimetyn Mooseksen opettajaksi ja Pythagoraan opettajaksi väitetyn viisaan opetuksella. Ja konkreettisin esimerkki Hermes Trismegistoksen opetuksesta tänä päivänä on tarotkortit, joiden symboliikka yhä tänä päivänä puhuttelee miljoonia ja taas miljoonia ihmisiä. Suosittelen jokaista riittävän hullua tutustumaan tähän Meditations on the Tarot-teokseen. Tämä englanninkielinen opus noin 24 € kustansi, kun sen nosti tuolta kansainvälisestä verkkokaupasta. Ja olen yrittänyt sitä hetken suomentaa, siihen meni järki, mutta suomensin siitä muutamia kappaleita tähän Porvoon kipinään. Jos Tomberg kiinnostaa, ehdottomasti suosittelen lukemaan tämän artikkelin ja voidaan tästä keskustella myöhemmässä vaiheessa, vaikka tuolla Kirsikkapuistossa tämän tapahtuman jälkeen. Oliko se Kirsikkapuisto sen nimi? Kirjailijanpuisto. Kirjailijapuisto. Multa tuli kaiken maailman klassikkokirjallisuutta mieleen. Sanoinko minä kaiken olennaisen Tombergista tässä vaiheessa? No et kyllä kaikkea, mutta tässä niinku oikeastaan näkyy se, että on paljon tällaisia, vaikka nyt tällaisessa esoteerisessa piirissä, missä ollaan, niin on paljon henkilöitä, joista kukaan ei ole kuullut, Kyllä. jotka on saattanut tehdä jotain arvokasta tai ainakin mielenkiintoista. Joo. Ja sitten on olemassa tällaisia ihmisiä, jotka on niin kuin painettu rahaan kirjaimellisesti, jotka on tällaisia kansankynttilöitä, mutta heidänkin taustaltaan saattaa löytyä sitten asioita, joista me ei tiedetä niin paljon, piilotettuja puolia, jotka sitten valaisee niin kuin meille jotain sellaista suurempaa kuvaa, ja se on hienoa päästä niin kuin kipinässä tutkimaan näitä molempia päätyjä, eli sitä kaikista tunnetuinta ja sitä täysin tuntematonta. Ja nyt kun puhuit kansankynttilästä, mä tahdon nostaa Tombergilta vielä yhden sitaatin tai kokonaisuuden. Eli käytännössä hän sanoi näin, että ei Raamatussa kielletä henkiolentojen puoleen kääntymistä siksi, että henkiolennot eivät ole todellisia, vaan nimenomaan siksi, että ne ovat todellisia. Älkää polttako näppäjänne. Näin hän opettaa. Tämä myös mun mielestä hienosti tämä sun Tomberg-juttu ilmentää samaa teemaa, mitä tässä on myös näiden muiden juttujen kohdalla puhuttu, että monien mielestähän esimerkiksi hermeettinen perinne tai tarot-kortit ihan rajatustikin on niin kuin täysin yhteensovittamaton asia kristinuskon saati sitten katolilaisuuden kanssa, mutta Tomberg edustaa just tällaista maailmojen yhdistäjää myös. Maailmojen yhdistämisen teema on ollut tässä Porvoon kipinässä aika voimallisesti läsnä. Nyt kun olemme esitelleet artikkelit, niin ennen kuin mennään yleisökysymyksiin, puhutaan hieman Porvoon kipinästä ja porvoolaisuudesta. Täällä on suomalaisen historian tutkimuksen Osi Osborn, Teemu Keskisarja tietenkin paikalla. Niin Teemu, mitä Porvoo merkitsee sinulle ja mitä se merkitsee Suomen historialle? Porvoo nuoruuden kaupunki. Kävin Linnankosken lukion 1980-luvun lopussa ja jonkin aikaa asustinkin. Historioitsijan unelmakaupunki, niin pienelle alalle pakkautuu käsittämätön kulttuurin kaikkeus, myös taloushistoria ja sotahistoria siinä sivussa. Paikallishistorioitsijan taivas ja siis sellaisen sivistyneen ihmisen taivas, joka haluaa joka päivä kokea, että minun lenkkipolullani, minun työmatkallani juuri tässä monenlaiset myötäihmiset ovat tallanneet näitä samoja polkuja, mukulakiviä, monta 100 vuotta, jopa lähes 1000 vuotta. Ja miten paljon kaikkea inhimillistä iloa ja kärsimystä ja mielikuvitusta ja luovuutta ja turhuutta on imeytynyt Porvoon mukulakiveykseen tai Linnanmäen ja jokitörmien hiekkaan. Tutkimusaiheet eivät
lopu seuraavilta kipinäläisiltä kesken ainakaan 1000 vuoteen. Aki ja Matti, te olette molemmat asuneet nuoruuden hullutteluikäinen Helsingissä. Te olette molemmat päätyneet Porvooseen. Miksi? Ja mistä syystä ja mitä Porvo on teille antanut? No mun vanhemmat toi mut pienenä usein tähän veneellä, tähän Porvoojoen varteen. Ja sitten ihan pienenä jo, täällä oli jotenkin erikoinen tunnelma. Ajattelin, että täällä on jännää, täällä aisti, että täällä on eletty kauan ja täällä on tapahtunut kaikenlaista. Ja pienenä mä en tietenkään tuntenut sitä historiaa tai mitään, mutta tää oli aina mulle jotenkin sellainen erikoinen, maaginen paikka. Ja jotenkin se ei koskaan se tunnelma väistynyt sitten myöskään, kun kasvoin aikuiseksi, niin se ei väistynyt, vaan se vaan syveni. Ja sellaisia paikkoja, missä jotenkin niin kuin elää joku henki ja jossa mä just niin kuin mietin, että mistä se johtuu, että mikä se on. Teemu mainitsi tässä tämän joen ja nämä Linnavuoren. Useinhan tällaiset voimapaikat, niitä yhdistää usein se, että siinä menee joki ja siinä on kukkuloita ympärillä. Jos me katsotaan näitä klassisia isoja kaupunkeja niin kuin Euroopassa tai Aasiassa. Niin mikä se oli se eurooppalaisen kaupungin määritelmä, että siellä pitää olla joki, siellä pitää olla tuomiokirkko ja siellä pitää olla yliopisto? Tässä ollaan lähes, tässä on 2/3. Ja useampi kukkula. Ja useampi kukkula. Joo. Mutta täältä voi niin kuin löytää jotain. Ja tämä on myös sellainen niin kuin ihmisen kokoinen paikka, että täällä niin kuin jotenkin, mä huomasin sen Helsingistä muuttaessani sitten tänne, että täällä on erilainen elämä, että kun se piiri pienenee, niin myös se niin kuin lämpö on suurempi. Mä allekirjoitan Akin näkemykset täysin, mutta mun omat syyt oli ehkä hieman proosallisempia. Asuin tosiaan Helsingissä ja pääkaupunkiseudulla muutenkin melkein 20 vuotta, vähän vajaat, mutta en koskaan tuntenut oikein kotoutuvani sinne. Ja oli selvää, että sitten kun aletaan omaa kotia hankkimaan mun vaimon kanssa, niin muutetaan pääkaupunkiseudulta pois. Ja me ollaan molemmat kotoisin Kotkasta ja meidän molempien vanhemmat asuu siellä. Ja Porvoo sijaitsee hyvin kätevästi Helsingin ja Kotkan puolivälissä siinä matkalla. Että siitä on lyhyt matka Kotkaan ja Helsinkikin on niin lähellä, että siellä voi käydä töissä. Ja tämä oli jo suuri syy. Ja sitten sen lisäksi vuosien varrella alkoi näyttää siltä, että tänne Porvooseen valuu meidän ystäviä ja muutenkin täällä asuu mielenkiintoisia tyyppejä. Niin näin yksinkertaista syistä tänne päädyttiin. Yhdymme kaikki ajatukseen siitä, että täällä on varsin väkevä paikan henkiä, että Porvoo on poikkeuksellinen kaupunki sekä Suomen mittakaavassa että laajemminkin eurooppalaisessa mittakaavassa. Ja mä voisin lisätä siihen, että mikä tekee sitten Porvoosta erikoisen ehkä, tai mun mielestä tärkein on se, että täällä on sitä niin kuin henkistä potentiaalia ja täällä on henkistä elämää. Ja ehkä tässä Kipinässä me halutaan myös niin kuin korostaa näiden asioiden tärkeyttä. Että se on ei ole mikään itsestäänselvyys, että näin on, koska kaikki paikat ei ole samanlaisia. Niin mikä se on, mikä tekee tästä paikasta sen ja keitä ne on, jotka tekee sitä, niin me niin kuin halutaan edesauttaa sitä, että arvostetaan niitä asioita. Ja sitä paikallisuuden ajatusta, siis oikeastaanhan mä nyt varmaan tämän olisi voinut perustaa ihan missä tahansa tämän saman. Forssan Kipinä. Niin, että jokaisesta paikasta tavallaan löytyy se oma hommansa, mutta se paikallisuus on tärkeää, koska nykyään meille kerrotaan, että me ollaan globaaleja ihmisiä, me ollaan kaikki vain kuluttajia, me ei kuluta mihinkään, meillä ei ole mitään juuria, me ollaan täysin tällaisia irrallisia atomisoituja yksikköjä, jotka määrittelee itsemme niin kuin meidän omien kulutustottumusten ja esteettisten mieltymysten ja harrastusten niin kuin kautta. Mun mielestä me ollaan ehkä jotain syvempää ja tämä paikallisuus liittyy siihen, että ihmisillä on koti. Ja se kuuluu johonkin. Ja se koti niin kuin laajenee pelkästään sen oman talon ympärille myös kattamaan jonkunlaisen niin kuin yhteisön tai pienemmän maailman sitten laajemman maailman sisällä. Ja sehän on tosi epäajanmukainen ajatus ja juuri sen takia tästä niin kuin lähdettiin. Ja ajatus siitä, että se koti on pyhä ja
kodin sisällä on aina tuli, niin kuin näin klassisesti ajateltuna, symbolisesti ainakin. Ja tuli se tykipinästä. Ja tätä jonkunlaista niin kuin ajatusta siitä, että ihmisellä pitää olla joku, mikä se koti on. Se on niin kuin keskiö, se on paikka, mihin ihminen kuuluu näin syvemmällä tasolla. Että ei se, niin kuin, mitä me tässä tavoitellaan, niin ei se ole vaan joku tällainen käytännöllinen kiva paikka. Ja meillä on tuossa kiva tori ja muuta, vaan niin kuin, että siinä on joku sellainen syvempi juttu ja henki. Ja että me halutaan suojella sitä, koska täälläkin niin kuin Porvoossa menee sellaisia erilaisia virtauksia. Ei kaikki suinkaan niin kuin ole täällä kulttuuria suojelemassa tai luontoa, paikallisluontoa säilyttämässä tai muuta. Mä haluaisin vielä ennen yleisökysymyksiä keskustella tai kuulla teidän näkemyksen siitä. Mä yritän nyt muotoilla tämän kysymyksen. Jollakin kummallisella tavalla me kaikki 4, jotka tässä lavalla istutaan, ollaan onnistuttu elättämään itsemme suomenkielisen kirjallisuuden kirjoittajana ja suomalaisella tutkimuksella. Teemu on kirjoittanut Aleksis Kiven erinomaisen elämäkerran Saapasnahka torni. Ja mulle tuli konkreettisesti vilu ja nälkä sitä kirjaa lukiessa tietysti moneen kertaan. Aloitetaan Teemu susta. Mikä on saanut sut näiden vuosien aikana jatkamaan sun työtä? Kyllä minunkin leipäni on ollut todella pieninä palasina. Vaikka kirjat ovat välillä myyneet hyvin, niin olen yrittäjänä maksanut tutkimusapulaisten palkat. Käytännössä elantoni on tullut aina yritysten tilaushistoriikeista, jotka ovat tärkeitä töitä 100-vuotis- tai 150-vuotisjuhlapäiviksi. Ja niillä afääreillä olen sitten rahoittanut kalliit harrastukseni kulttuurihistorian, sotahistorian parissa. Mutta kirjoittaminen on ehkä suorastaan vammasielussa. Ihmisen on pakko kirjoittaa, jos hän on saanut sen ristin kannettavaksensa. En mä koskaan pidä mitään sellaisia lumia, että mulla ei ole lainkaan näppäimistöä tai nauhuria mukana. Kai mä sitten rakastan kirjoittamista. Jostain syystä molemmat ex-vaimoni sanoo, että mä oon sietämätön, jos mä en pääse kirjoittamaan. Mikä teidät, Aki, sä oot itse sanonut, sä kirjoitat tässä pääkirjoituksessakin, että tämähän on hullu hommaa. Ei tästä elantoa saa. Miksi tätä tehdään? Niin. Mika Valtorihan sanoi siinä Aiotko kirjailijaksi -teoksessaan, että runoilija Suomessa oppii nopeasti, että ehkä Suomessa voi elää runoudella, mutta olisi kuitenkin parempi kuolla. Ja näinhän se varmaan on, että eihän siinä tosiaan ole mitään järkeä, mutta tämä on hyvässä ja pahassa kutsumusasia ja hengen työtä ja niin kuin sitten tällaiset Charlotan kaltaiset hahmot niin kuin nousee ihan käsittämättömän merkitykselliseksi, niin kuin, että tällä niin kuin pienellä avustuksella, mitä se aiheutti, mitä se niin kuin toi meille, niin se on tosi mieletöntä ajatella tällaisen pienen niin kuin avustuksen merkitystä. Mutta se on sisäinen palo mulla, joka johtaa näihin asioihin, enkä mä varmaan koskaan kasvanut sillä aikuiseksi tässä asiassa. Ja mä ajattelen, että tässä mä pystyn antamaan niin kuin jotain tällä lailla ehkä. Siihen mä ainakin niin kuin pyrin. Että kyllähän tämä lähtee niin kuin aika epäitsekkäästä jotenkin sellaisesta välillä tuntuu, että suuresta harhaluulosta, että on niin kuin jotain annettavaa, mutta siihen nyt ainakin niin kuin pyrkii, että olisi jotain annettavaa. Joo, mä yritän tietenkin olla vertaamatta ketään lavalla oli ja Aleksis Kiveen. Tietenkin Teemun tätä Charlotta-tekstiä lukiessa tuli konkreettisesti mieleen se, että kuinka vähästä se oli kiinni, että Aleksis Kiveltä ylipäätään, vaikka monet tunnustivat siellä aidosti vaikuttajat hänen väkevyytensä kirjoittajana, että jos Lönnqvistiltä olisi jäänyt leipää antamatta Kivelle, niin ei sitä miehestä olisi kuultu mitään. Niin, ja 7 veljestä alun perin ilmestyi huomattavasti vaatimattomampana sarjalehdykkänä kuin Porvoon kipinä, eikä sillä varmaan tuoreeltaan ollut kuin 50 lukijaa tai selailijaa. Jos mä vielä vastaan puolestani tähän kysymykseen. Järjetöntähän se on, mutta toisaalta sitten kirjoittaminen on tavallaan aika
uskomaton asia. Se, että me tuodaan tyhjästä, tai en mä tiedä tyhjästä, me tuodaan jostain näkymättömästä tänne maailmaan ajatuksia ja annetaan niille muoto. Ja muut ihmiset hyvässä tapauksessa lukee niitä ja se voi käydä jopa niin, että se muuttaa ihmisen elämän suunnan. Silloin kun mä mietin itse sitä, että miksi mä jaksan kirjoittaa, niin mä muistan sen, että mä oon itse lukenut jonkun kirjan tai artikkelin tai runon, minkä joku muu on joskus kauan sitten ehkä kirjoittanut, ottanut sen riskin, että on tuonut sen maailmaan. Ja ne ikään kuin mikään sana ei tavallaan katoa kokonaan sen jälkeen, kun se on kirjoitettu, vaan se kaikuu paljon pitempään, mahdollisesti satoja vuosia. Ja mun on pakko lisätä tähän. Itse asiassa nyt vasta mä keksin sen vastauksen tähän, että miksi asua Porvoossa. Mä luin nuorena, ehkä 16-vuotiaana Hermann Hessen Demian kirjan. Ja siinä kuvaillaan sellaisia niin kuin mukulakivikatuja. Ja mä yhdistin sen aina Porvooseen, niin mä olisin, että mä haluan asua tuossa paikassa. Niin sen takia mä asun täällä. Ja nämä sitoutuu loppupeleissä ihan johonkin muihin kuin järkiasioihin. Ja kirjallisuuden parhaimmillaan pitäisi olla niin kuin valopallo kädessä, sanoi Ezra Pound. Että sen pitäisi olla jonkunlaista niin kuin energiaa, siinä pitäisi olla jotain niin kuin elävöittävää. Ja tässä ennen tätä lähetystä joku tässä puhui, että oli lukenut kirjoituksen, ja mä sanoin, että se on kiva. Mutta loppupeleissähän niin kuin itsellensähän näitä kirjoitetaan. Ernst Jünger sanoo, että kirjoittaminen on niin kuin rukoilua. Ja sitä se on, koska suurin osa niin kuin sitäkin, mitä mä kirjoitan, mä yritän pitää niin kuin pidän päiväkirjaa vuosia. Ja suurin osa siitä ei niin kuin koskaan päädy mihinkään, mutta itse se, että sä teet sen ja sä keskität sen ja tavallaan niin kuin kerrot itsellesi, mitä sä haluat sanoa itsellesi. Että niin sehän on itselleen sitä tekee, mutta sitten me ollaan lopulta kuitenkin ihmisenä samanlaisia. Ihmiset voi kokea yhtäläisyyttä näihin asioihin, kuten vaikka Markus Aureliuksen päiväkirja itselleni, jota hän ei ikinä kirjoittanut kenellekään, mutta nyt se on vieläkin niin kuin. Ja olennaistahan on just tuohon liittyen se, että me ei voida tietää sitä, mitä niistä meidän kirjoittamista sanoista seuraa. Mä en tiedä, tiesikö Aleksis Kivi aloittavansa suomalaisen kirjallisuuden siinä, kun hän teki sen järjettömän teon, että kirjoitti 7 veljestä. Mutta niin vain kävi. Eli se riski kannattaa ottaa. Sitä ei vaan tiedä, että mitä siitä seuraa. Olkaa varovaisia paitsi henkimaailman myös kirjallisuuden ja sanojen kanssa. Vielä viimeiseksi ennen kuin lähdetään kysymään yleisökysymyksiä. Tietenkin Porvoon kipinä nyt 4 vuotta täyttää tänä vuonna. Tässä on ollut Teemu Keskisarja tosiaan debutoi kirjoittajana. Te olette molemmat kirjoittaneet, ollut Viljami Puustista, Jussi K. Niemelää, Kauko Röyhkä, A.V. Yrjänä, monenlaisia kirjoittajia. Jonkin verran Porvoon kipinä on ollut julkisuudessa, jonkin verran siitä on keskusteltu ja tällä lehdellä on sellainen ankaran, väkevän herrakerhon maine. Mun on pakko kertoa myöskin yleisölle, että me Matin kanssa pohdittiin, että Matti tulee Havaji-paidassa ja minä koripallopaidassa tähän, että me saataisiin Aki kiusattua tällä, mutta Sää pelasti Akin. Sää pelasti Akin tänään. Mutta tämä vaikuttaa myös toisaalta siltä, että me olemme hyvässä hengessä toisiamme tukeva, hetkittäin erimielinen veljes- ja sisarkunta. Eikö näin? Joo, yksi kantava ajatus tässä oli, että oikeastaan mitä mä oon tässä miettinyt, mä tänään luin näitä, niin kuin katoin 1, 2, 3 läpi ja huomasin, että vau, että mikä kokonaisuus tässä niin kuin on. Ja mikä tässä yhdistävää on ehkä se sellainen tietty veljeyden ajatus. Ja nyt mä en puhu siis mitenkään sukupuolen kannalta, vaan tällaisen niin kuin henkisen veljeyden kannalta, että ihminen voi ymmärtää itsensä osana tällaista samankaltaisten asioiden äärelle päätyvän jatkumon osaksi, joka kattaa sekä eläviä että kuolleita. Ja mun mielestä se on hirveän lohdullinen, tai ehkä lohdullinen on väärä sana, mutta voimaa antava ajatus. Ja mulla tulee siitä sellainen tunne, että mä en ole koskaan yksin, kun mä olen havahtunut siihen ajatukseen, että mun sielun sukulaisia on sekä tässä ajassa että tämän ajan tuolla puolella. Kyllä. Ja tavallaan kun yhtyy siihen, niin se on sellainen fraternitas, joka on kyllä niin kuin todella syvä. Ja ehkä se on se niin kuin korkeampi
johtotähti, missä tässä kipinäänkin on, niin kuin, mihin ollaan pyritty, että tärkeintä ei ole niin kuin sama ideologia tai joku tällainen, että kaikkien pitää nyt olla samaa mieltä, vaan se, että mitkä on ne asiat, mitkä meitä kaikkia yhdistää, ja usein ne liittyy jotenkin henkisesti vähän korkeampiin asioihin kuin johonkin niin kuin käytännön tai päivän polttaviin kysymyksiin. Että siellä jotenkin tasolla me voidaan nähdä meidän yhteytemme, ja mun mielestä se on hyvä, että me niin kuin pystytään löytämään conjuncto oppositorum, että myös niin kuin ristiriitaisten miten se nyt Herakleitos sanoo, että ristiriitaisten sointujen yhdistymisestä syntyy kaunein säveltä jotain. Näihin latinankielisiin sanoihin yleisö on paikalla tänään mukavasti. Mä tiedän, että suomalaiset on perusluonteeltaan ujoja, mutta tiedän myös sen, että ensimmäisen kysymyksen jälkeen muutkin uskaltavat kysyä. Onko jollekulle meistä jotain kysyttävää? Anteeksi, mä keskeytän. Tehdäänkö näin, että nostakaa käsi ylös, niin mä tulen mikin kanssa, niin että he, jotka katsovat striimiä myös, kuuluvat ne. Ja pahoittelemme myös näitä ääniongelmia, mitä ilmeni vähän tässä. Mutta joo, nostakaa käsi ylös, niin tulen mikin kanssa, jos on kysymyksiä. Ujoa ja vähän tyytyväistä väkeä tämä meidän kansakunta. Aha. Eturivissä kuhisee. Siellä kysymyksiä. Mä voin sanoa sen verran, että nyt jos joku tässä jää miettimään kysymystä, niin jatkaa se, että useinhan näistä niin kuin myös muodostuu sellaisia temaattisia jatkumoita näistä jutuista, että vaikka Matin jutut muodostaa kokonaisuuden ja sitten taas Matin teemat sitoutuu moneen muuhun teemaan, mitä ollaan käsitelty, mikä olennaisesti liittyy Porvooseen, kuten esimerkiksi niin kuin, lähiluonnon suojelu. Ja että se luonnonsuojelu ei aina tarvitse olla jotain sellaista globaalia, vaan oikeasti niin kuin näiden kirsikkapuidenkin kaataminen tuosta lähipuistosta oli mulle sellainen shokki, että se järisytti mua enemmän kuin jotkut sodat, niin kuin näin käytännöllisesti, koska se sun lähipiirin huono muutos, mikä johtuu ihmeellisestä lyhytnäköisyydestä ja muusta, niin se on ihan hirveätä ja se on niin kuin leviämässä Suomessa yhä pahempaan suuntaan. Ja mikä onnen potku, että koko vanhaa Porvoota ei ole lanattu jossakin Gründeriaalassa maan tasalle. Ja siitähän on kiittäminen siis taiteilijaa. Että hänhän lobbasi, sanokaa nyt, mulla on oikosulku, jonka mukaan on nimet. Mitä? Edelfeld. Ei. Kalleen ja Sparre. Sparre. Louis Sparrehan siis se lobbasi sen puolesta, että vanha kaupunki saataisiin säilytettyä, kun sitä oltiin kaatamassa. Ja hän siinä onnistui ja hän sai siitä kiitokseen sitten ton City Marketissa sijaitsevan hyvin ruman hotellin, joka on sitten nimetty hänen mukaansa. Mannerheimin sisko oli myös mukana, sanottiin eturivissä. Siinä olisi kaunis Ikea tällä hetkellä. Koska hän oli Sparren puoliso. No niin, juurikin näin. Kyllä, ja No niin, kysymys tuli. Okei, sitten mä en jatka tästä. Joo, kiitos erittäin hyvästä keskustelusta ja mielenkiintoista keskustelusta ja kiitos tästä Porvoon kipinän 4. ilmestyneestä julkaisusta. Niin nyt minulla on kysymys päätoimittajalle, Akille. Eli varmaan nämä 4 numeroa ovat keränneet paljon palautetta. Niin mitenkä se palaute vaikuttaa nyt sit seuraavaan, tähän numeroon 5, ja mitenkä yleensä teet päätöksen siitä, että kenen kirjoitukset niin kun sitten ylittävät sen riman, että pääsevät niin kun seuraavaan julkaisuun? Joo, meillähän on siis aina temaattisesti valikoitunut nämä kipinän numerot, eli meidän ensimmäinen numero, missä oli tällainen kekri-teema, ne on sekä aina sitoutunut johonkin pyhään aikaan, ikään kuin ajanjaksoon vuodessa, joka ilmentää tiettyä asiaa. Niin tämä ensimmäinen numero kekri, niin siinähän oli tällainen hieman tooninen, alaspäin suuntautuva maanalainen jotenkin pohjaeetos, mitä on maan alla ja näin. Ja toisen numeron piti olla tällainen kevyt kevätnumero. No sitten alkoi tämä Venäjän hyökkäyssota Ukrainaan, jolloin olisi tuntunut ihan naurettavalta tehdä joku tällainen hempeä
niin kuin julkaisu siinä hetkessä, niin sitten me tehtiin tällainen Vainovalkeat, joka viittaa siis näihin sodasta varoittaviin tuliin, mitä sytytettiin aikoinaan tänne. Ja tehtiin sotanumero. Ja sitten kolmanneksi numeroksi valikoitui Helat, mikä oli sitten ristiriidan sodan vastakohta, eli yhdistyminen. Ja siinä tutkittiin muinaista lempeä ja mitä se merkitsee. Ja tässä neljännessä ollaan sitten päästy tuon ilmaisiin, eli pohditaan sitä, mikä on aikaan sidottua ja rajallista, ja sitä, mikä on aikaan ajan tuolla puolen, rajallisuuden tuolla puolen. Nämä on tällaisia pieniä, kevyitä teemoja. Mutta tavallaan niin tässä mä halusin aina yhdistää sekä ajanmukaisuuden että sitten tällaiset ajattomat teemat, että ne on myös niin kuin, jotenkin pysyy ajankohtaisina ne asiat. Ja jotenkin nämä on aina, mä niin kuin kuuntelen tosi paljon, mitä kirjoittajat varsinkin niin kuin sanoo mulle. Ja usein ne ideat seuraavaan tulee mulle niin kuin automaattisesti jossain sivulauseessa, minkä joku kirjoittaja sanoo. Ja mun mielestä se kuulostaa hyvältä ja sit mä luotan niin kuin tavallaan sellaiseen vaistoon tosi paljon siinä suhteessa. Et tosi suuri panos on itse asiassa tulee kirjoittajilta ilman, että he itse välttämättä sitä edes tietää. Kyllä, ja mä voin myös sanoa vastaukseksi kaikille herrakerhoväittämille, että Aki ottaa sähköpostia vastaan kaikilta. Että siellä sitten valikoidaan, että mitkä tekstit sopii tämän kyseisen lehden teemaan. Jos se muuten on väärässä, tämä Tomberi-teksti oli valmis noin vuosi ennen kuin tämä lehti julkaistiin, ja se oli varmaan ensimmäinen. Se oli ihan ensimmäinen, mitä meillä oli, kyllä. Juuri näin. Ja tässähän on... Joo, ei siis kaikki on tervetulleita kirjoittamaan, että mähän en voi tietenkään kirjoituksiksi muuttua, että mä toimin sen materiaalin parassa, mitä mulle lähetetään ja ehdotetaan. Kyllä. Oliko, täällä on eturivissä julman näköinen nuori mies. Joo, mua kiinnostaa nämä kirsikankukat, että kun mä en itse nyt kunnolla muista, että samurai-perinteessä ja tässä kulttuurissa niin kirsikankukat ja sitten tämä pinkki väri on joku sellainen. Ja Mishimalla oli tämä samurai-kulttuuri ja sitten pystyykö sä, kuka teistä on niin se tietäjä tässä, eikö Edelberg ole? Kerro meille, ja nyt kun meillä on nämä kirsikankukat tässä näin ja numerossa on sitten Mishima näin, niin mä halusin niin muistella tai kuulla, mikä tämä on tämä homma. Miten nämä liittyy? Meillä on uusimmassa kipinässä kirjoitus Jussi K. Niemelältä, Terälehti-sade, mikä käsittelee juuri tätä asiaa. Ja sehän liittyy niin kuin laajempiin teemoihin, elämän ja kauneuden hetkellisyyttä ja toisaalta ikuista luonnetta ja näitä elämän asenteita tavallaan, että miten me kohdataan se, että ne kirsikkapuut on kauniita hetken, mutta sitten ne myös nopeasti rapistuu ja miten me suhtaudutaan tällaiseen elämän hetkellisyyteen. Ja tässä tavallaan myös ihan samalla tavalla, kun Jussi oli kirjoittanut tämän jutun, niin se oli aika hauska, koska mä olin itse työstämässä omaa juttuani ja näissä oli aika paljon parallelleja keskenään ja näin nämä usein myös menee. Me tosiaan jatketaan tuossa kirjailijapuistossa jälkeenpäin, missä meillä tällä hetkellä pitäisi olla se kukintakin aika hienossa loistossa juuri ennen kuin se Terälehti-sade sitten koittaa. On alkanut jo, eli me ollaan juuri oikeaan hetkeen tuossa ikuistamassa sitä. Ja samurai-perinteessähän ajateltiin, että se toismaailmallinen loisto heijasti niitä sotureiden sieluja ja ne pienet kukat heijasti niitä sotureiden sieluja tuon puoleisessa. Meillä on vielä aika yhteen kysymykseen tässä yhteisessä tilaisuudessa ennen kuin lähdetään ensinnäkin kaupittelemaan lehtiä ja juttelemaan lisää tuolla puiston puolella. Onko vielä jollakulla jotain mielen päällä? No niin. Kirjoittaja puhuu. Joo, kirjoittajana kysyn nyt, kun tähän tuli tätä synergiaa, tällaisia outoja, tai en tiedä ovatko ne nyt outoja, mutta siis että nämä täydentävät toisiaan hauskalla tavalla nämä tekstit. Huomasin, että Teemulla oli tämä Charlotte Lönnqvist ja Kivi
ja minullakin on kivi sitten siellä yksi esimerkki tällaisesta ohikiitävyydestä ja kauneudesta. Ja Akilla oli sitten myös tämä Mishima ja tämä Bushida-teema, mikä minullakin oli siinä. Mitä mieltä te kirjoittajina olette juuri tällaisesta, nyt viittaan Tuonihovin egregoresta, joka ikään kuin kattaa tämän lehden? Itse en ole tähän esoteeriseen perinteeseen perehtynyt juuri ollenkaan, mutta tiedän tämän egregore-termin Konstalta, olen kuullut sen, niin minulle tuli, kun luin tuon numeron, niin heti mieleen, että kyllä tässä nyt taas on tällainen egregore jostain kummasta tähän tullut. Eli kommentit kaikilta, että miten tällainen tulee ja mistä se tulee. No mä annan teidän vastata tähän egregore-puoleen ehkä, mutta mun mielestä se, nyt tää liian usein kuullaan tätä synkronisiteetti-sanaa, mutta sitä ei oikein voi välttää. Että mä oon huomannut sen, että kirjoittajat ei koskaan tiedä niistä toisten jutuista mitään. Ja meillä on näiden 4 numeron aikana, meillä on jatkuvasti niin kuin näitä synkronisiteetteja, että useat kirjoittajat kirjoittaa ihan samasta aiheesta, jostain hieman eri tai samastakin perspektiivistä, ja se luo hienoja tällaisia siltoja, että siitä numerosta tulee niin kuin jotain muuta kuin kokoelma erilaisia juttuja, vaan siitä tulee jonkunlainen sellainen omalaisensa persoonallisuus, kokonaisuus. Joo, mä en tiedä mistä tämä johtuu. Mä oon huomannut saman Porvoon kipinän ja monien muiden kirjoitusprojektien ja luovien projektien kohdalla, että tuntuu ikään kuin jotkut tietyt ajatukset tai teemat olisi tiettyinä aikoina ilmassa. Kyllä. Niin sanotusti, josta ne sitten päätyy puheisiin ja teksteihin ja tekoihin. En osaa sitä selittää. Tämä mainittu egregore-termi on tämä tällainen antiikista peräisin oleva idea siitä, että jokaisella ihmisryhmällä on tällainen joukkosielu, ikään kuin sen ryhmän muodostavien jäsenten kollektiivisen tahdon kiteymä, joka sitten voimistuu toiminnan myötä uskokoon ken tahtoo. Mitä mieltä sä oot, Hippo, tästä? Käytämme täällä yksinkertaisia, helppoja, kansantajuisia termejä teidän iloksenne. Pitkälti samaa mieltä Matin kanssa. Ja mä itse tänä päivänä, kun kirjoittaa ja olen kirjoittanut ammatikseen hyvin pitkään, musta tuntuu vaan siltä, että mä virittelen antennit, katon mitä sieltä tulee ja kirjaan muistiin. Mikään ei tule multa, kaikki tulee tuolta jostain. On se sitten tuolta tai mistä ikinä, tai muista ihmisistä. Mutta voidaan sitten myös puhua tästä, mistä Akikin puhui tuossa aiemmin, paikan hengestä, genius logista, siitä, että kun ollaan tietynlaisessa ympäristössä, niin se herättää meissä tietynlaisia ajatuksia ja tunteita ja aistimuksia. Varokaa myös paikkoja. ja ne sitten ilmenee tietyllä lailla. Mä uskon, että tämä on monen tekijän summa, että miksi nämä numerot tuntuu olevan niin hienosti, tai nämä jutut näissä numeroissa keskustelevan niin hienosti keskenään. Rakkaat ystävät, kello on 6:30. Me olemme tämän tunnin ohjelma-ajan tässä nyt käyttäneet loppuun. Porvoon kipinän kaikkia numeroita on tuolla kustantaja Hellströmillä myynnissä. Tuolla on tuo pöytä. Sitten se oli Kirjailijan puistohan se oli, mihin me ollaan lähdössä tässä ihan tuota pikaa. Voidaan keskustella, jatkaa vielä näistä teemoista. Ja vielä viimeiseksi, että jos yleisön joukossa on Charlotte Lönnqvistejä, niin Porvoon kipinä ottaa lahjoituksia vastaan. Kiitos.